Sotiemme kenties tunnetuin soturi, Simo Häyhä, eli Valkoinen kuolema, on yksi maailman tunnetuimpia tarkka-ampujia. Mä oonkin tehnyt yhden videon hänestä. Taitaa itse asiassa olla toinen mun tekemä video tällä YouTube-kanavalla. Mutta mennään tästä suoraan asiaan. Mikä teki Simo Häyhästä juuri niin hyvän tarkka-ampujan? Miten hän erottui muista tarkka-ampujista? Häyhä suoritti varusmiespalveluksensa, jossa hän oli polkupyöräpataljoonassa. Hän suoritti tässä yhteydessä myös aliupseerikoulun. Elikkä armeijan aikana Häyhästä ei tehty tarkkaa ampujaa, niin kuin monet hänestä luulevat. Oliko Häyhä vain luonnonlahjakkuus, vai miten hän oli niin hyvä tarkka ampuja? Tämä on vähän ristiriitainen kysymys, sillä lahjakkuuksia on todella monia. Jotkut saattavat uskoa lahjoihin, kun toiset taas ei. Mä oon itse lähtökohtaisesti sitä mieltä, että joissain tapauksissa lahjakkuus on hyväksi, mutta yleensä riittävällä harjoittelulla ja päättäväisyydellä pääsee pidemmälle. No, joka tapauksessa aseen käsittelyhän oli Häyhälle erittäin tuttua puuhaa. Hänhän kasvoi perheessä, jossa metsästettiin. Kipinä tähän tarkkuusammuntaan kuitenkin tuli vasta vanhemmalla iällä. Häyhä oli aktiivinen suojeluskuntalainen ja 1920-luvun loppupuolella Häyhä osallistui suojeluskuntapiirin mestaruuskilpailuun tarkkuusammunnassa. Tällöin Häyhä ampui itsensä pystykorvalla viidenneksi. Tämän kilpailun jälkeen Häyhä alkoi harjoittamaan tosissaan ampumataitojaan. Jo pienen harjoittelun jälkeen hänen kaverit päättivät kokeilla, että mihin hän pystyy. Häyhän kaverit olivat asettaneet ampumataulun 150 metrin päähän, ja tämän jälkeen he olivat lyöneet Häyhälle kourallisen patruunoita käteen. Tehtäväksi hänelle annettiin ampua niin monta osumaa tauluun, kuin hän pystyy yhdessä minuutissa. Tässä minuutissa Häyhä kerkesi ampumaan 16 kertaa, joista kaikki osuivat tauluun. Tällöin sana lähti kiertämään ja huhut leviämään, kuinka hyvä Häyhä todellisuudessa oli. Kova harjoitteleminen tuotti siis tulosta. Häyhän liittyminen sotaan on semmoinen asia, joista monikaan ei tiedä. Hän ei ollut vielä sodan ensimmäisinä päivinä ampumassa vihollisia, vaan tarina menee näin. Häyhän äärimmäisen hyvä ystävä, naapuri, alikersantti Toivo Varis oli rintamalla, kun sota oli käyty noin kuukauden verran. Vihollisen tarkka ampuja oli osunut kuolettavasti alikersantti Varikseen, joka menehtyi välittömästi. Häyhä koki tämän ystävänsä kuoleman jotenkin henkilökohtaisena asiana, ja hänellä ei ollut mitään muuta mielessä kuin kosto. Häyhä saapui rintamalle, jossa komppanian päällikkönä oli kaikkien tuntema Marokon kauhu, eli Aarne Juutilainen. Juutilainen mainitsi tästä alikersantti Variksen kuolemasta sekä vihollisen tarkka-ampujasta. Häyhä oli tähän todennut, että se mies otetaan pois päiviltä. Seuraavana päivänä Häyhä otti noin 300 metrin päästä vihollisen tarkka-ampujan pystykorvansa jyvän alle ja naps. Sen tarkka-ampujan tarina päättyi siihen. Häyhä oli siis äärimmäisen päättäväinen ja halusi kostaa kaverinsa kuoleman, jossa onnistui. Sodan ollessa käynnissä Häyhällä oli tietyt rutiinit. Hän söi erittäin tukevan aamiaisen aamulla aikaisin ennen valoisan tuloa, jonka jälkeen pimeässä hän lähti asemiin. Tämän jälkeen hän saattoi olla asemissaan pimeästä pimeään, elikkä valoisaan aikaan liikkumista Häyhä selkeästikin karttoi, eikä mikään ihme.
Yksi suurin syy, miten Häyhä erottui muista tarkka-ampujista, liittyi hänen kivääriinsä. Tuolloin oli meinaa saatavilla jo hyviä kiikaritähtäimiä perusavotähtäimen sijaan. Mä voin tähän väliin sanoa itsekin suoraan, että mä valitsen paljon mieluummin kiikaritähtäimellisen aseen kuin avotähtäimellä varustetun, sillä kiikaritähtäinhän meikäläisen kohdalla ainakin helpottaa ampumista. Mutta Häyhä suosi avotähtäintä. Miksi? Syy tähän oli loppupeleissä aika yksinkertainen. Jos kiväärin on asennettu kiikaritähtäin, niin se tarkoittaa sitä, että ampujan täytyy nostaa päätään hieman ylemmäs tähdätessään. Kiikaritähtäinhän on luonnollisesti aseessa kiinni korkeammalla kuin perusavotähtäin. Ja näissä hommissa se sentin parin pään nosto saattaa koitua omaksi kohtaloksi. Tämän lisäksi avotähtäin ei heijasta auringonvaloa. Jos aurinko osuu oikeassa kulmassa kiikaritähtäimeen, niin tämä heijastuu suoraan vihollisille, jolloin vihollisen on helppo paikantaa ampuja. Sitten siirrytäänkin aseen käytöstä näihin fyysisiin ominaisuuksiin. Häyhä oli äärimmäisen pienikokoinen ja lyhyt mies, joten kulkeminen etulinjassa oli hänelle huomattavasti turvallisempaa kuin muille. Häyhä myös valmisteli omaa asemaansa aina huolellisesti. Pienestä koostaan johtuen hän kaivoi itselleen yleensä tämmöisen lumikuopan, jonka reunat hän jäädytti veden avulla. Tämän jäätyneen lumen ansiosta lumi ei pöllähtänyt, kun Häyhä ampui. Sekin olisi voinut hyvin paljastaa hänen olinpaikkansa viholliselle. Tämän lisäksi hän yleensä laittoi lunta suuhunsa, jottei hänen hengityksestään muodostunut höyry paljastaisi hänen olinpaikkansa viholliselle. Lopputulemana on pakko todeta se, että Simo oli ihan tavallinen tarkka ampuja, joka reenasi äärimmäisen paljon ampumataitojaan ja käytti tätä hyväksi sodassa. Lisäksi hän osasi liikkua luonnossa äärimmäisen hyvin. Häyhällä on varmasti paljon erilaisia ominaisuuksia, jota ei ihan tavan tallaajalta löydy. Äärimmäisen tarkka arviointikyky ja paineensietokyky on oltava, jos haluaa elää samanlaisissa tilanteissa kuin Häyhä. Monesti saattoi käydä niin, kun Häyhä ampui jonkun vihollisen, niin hänet paikannettiin. Silloin pitikin ottaa jo juoksuaskelia, kun vihollisilta tuli pommeja niskaan. Tuossakin tapauksessa arviointikyvyn on oltava äärimmäisen kova, sillä mistä hän sitä tietää, että milloin niitä vihollisen pommeja alkaa satamaan niskaan. Sotien jälkeen Häyhä vietti rauhallisen loppuelämän metsästäen, kalastellen ja viljellen. Häyhältä kyseltiin monesti, että onko hänellä omatunnon tuskia liittyen näihin hänen ampumiinsa vihollisiin. Hän kuittasi nämä kyselyt legendaarisella lauseella. Tein sen, mitä käskettiin, niin hyvin kuin osasin. Rauha hänen muistolleen.